No niin, siitä alkaa let's play. Mitä tää lagaa? No niin. Hienoa. No niin, ei tää lagaakaan enää niin paljon. Hienoa. Katon tästä hiukan puuta. No, iltaa. Joo. Laga alkoi vähän rendaa tätä. Kakka. Hei kai. Ei. Mitäs me tässä jaksossa tehdään? Talo? Talo ainakin. Sitten käydään ehkä jo vähän maan alla. Käydään nussimassa voroja. Mitäs saat? Mä koitanko saada näitä, mitä nää on? Saplingeja. Koitan saada tästä. Taidettiin saapua saarella. Kyllä. Vähän siisti tämmönen survivalaisläinen let's play heti tälleen alkuun. Ai jaha. No oikeesti tää on tämmönen saari eikä ympärillä näy yhtään mitään. No niin, vähän siistiä. Ja yö heti tulee. Kiva. Mä plänttään näitä saplingeita hiukan. Tehdään nyt joku pieni dirtsekki tai joku tämmönen. Ihan sama. Niin, mä nyt katsoille jotain ensimmäistä asiaa, kato hiukan. Me tehdään pieni, näitä jotain let's playtä niin kauan kunnes, tai kun on katsojia. Niin. Mutta ei mennyt sen jälkeen varmaan ruveta tekemään, jos ei oo katsojia. Aina tulee parisataa katsojaa täytetään tai vastaavaa, niin sitten tehdään uusi jakso. Mut jos niitä katsojia ei tosiaankaan tule, niin sitten ei tietenkään kakkaa. Hakkaaks mä nyt kukkii täältä pois, kun täällä on, ei tuskin me niitä tarvitaan. En mä tiedä, mutta tää dirtti juttu vähän. Ja tulee kakkasta. Aikas. No mä voin pistää pari, jos mulla on. Taas otetaan tähän sitten tämmönen alue ja tehdään tähän sitten talo. Joo. Hei muuta. Niin, mut hei. Mä otan veneen ja katon, jos mä pääsen maalle mentyä. Jos mä pääsen, niin sä tulet kanssa. Mihin maalle? No, tästä vaikka maalle. Siis ihan sillai... Sä teet veneen ja katsot, saaks sä mentyä maan alle, siis hä? Ei maalle. Siis tonne nyt meren yli, Saamari. Nyt mä feilasin. Nyt mun vene hajosi. Eikö me ollaan nyt täällä. Tulee tämmönen hieno gaga. Ei, mun pitää vähän reconnectat nyt kuule. Selvä. Just näin. Nonni. Nyt jatkuu. Hei, tänne nyt. Täällä on jotain maata. Ei nytkään me ollaan täällä. Ei, kun täällä on nyt kuule mushroom-biome. Niin varmaan. No on, tuu katsomaan. Missä persees? Mä oon ihan hukas jo. Tänne päin. No niin, sä varmaan ootkin hukas. Hei nyt lagaa. Vittu. Ei se mikä vittu silti on. Eiks tää on mushroom-biomi, jos täällä on tällä myseliumia ja isoja sieniä ja noita punaisia lehmiä? Joo. No niin, täällä on punaisia lehmiä kuule aika paljonkin. Älä nyt tule takaisin. No en. Mennään nyt tänne normimaalle, saatana. Mä hankin täältä ainakin ruokaa edes. Kuuliks sä? No hankin ruokaa. Mä oon sit täällä jumis muuta koska creeper. Pistetään toi vähän pienemmällä. Mä löysin leitä. Okei. Mä oon jumis täällä silti creeperin takia. Ei, mutta ei tuut sä nyt hiukan katsomaan tätä. Älä nekään mä oon jumissa creeperin takia, sinne tulee takaisin. Voidaan sitten jossain myöhemmin mennä. Mennään seuraavissa jaksoissa sitten tänne. Joo. Tehdään sit alloja tälleen. Seuraavassa jaksossa mennään tänne ja täällä on tämmönen hieno seinämä, mihin voidaan tehdä semmonen hieno talo. Okei. Yritetään ensi kertaa kakkaa. Jätän ne nyt väliaikaisesti jäsin. Juu, mä tulen ja mistä mä tulin? Let's hope. Toivotaan, mä tulin täältä. Hieno skini mulla. Pitää korjata vähän tosta noin kyllä. Hoho. Spideri. Haha, tippu. Nobo. Tule ylös. Mä löysin kuoliin. Tuuks se tänne missä mä oon? Tulos. Okei, hyvä. Paitsi mulla ei oo veneet. No ei se mua haittaa. Mä uin. Joo. Hoho. Mut katsojat varmaan tunnistaakin jo, mut sua ei. No ei kai mua kukaan tunnista.
Jos joku on sun Let's Playtä kattonut, niin kun sen varmaan tunnistaa. Niin. Ja mikä sun nimi nyt sit onkaan? Povet74. Niin, ei tarvi enää kysellä. Ei tarvitse kysellä, ei. Ei tarvi olla kommenteissa sillä kuka toi tonne, kuka toi tonne, kuka toi tonne. Muuten ne kommentit on täysin semmosia. Jos tulee kommentteja, kun ei kukaan katso varmaan. Kyllä ne myöhemmin kun kattoo. Sitten kun on parikymmentä jaksoa, niin kyllä sitä sit voi olkin jo vähän katsoja. Vois mä tapakohditten, jos ei tää löydä. Siis tän Minecraft-tyypin mä tapan Minecraftissa itteni, koska mä en löydy maata enää. Mä en löydä sitä saarta enää. No tapaa itses. Sitten. Ok, mä hukutan itteni. Eikö sulla mitään arvokasta? Ei hyvä. No puuta, pihviä ja sitten kleitä. No ei mitään hirveä arvokasta. Nyt se on tuolla. Mä näen sen, en huku vielä. Jes. Eikö onko se toi? Se riippuu siitä, että näetkö sun nimeä missä. No sano jos näet. Optifinen zoom, katsotaan toimiiko. Ei mä näe sun nimeä missä. Mä en mäkään näe sun. Mä en näe mitä saarta täällä. No tapaa nyt sit itses. No koko ajan. Tapa itses saata. No se oli ainakin kohtelias. Mä syötän sen raakaa lihaa. Hei mä löysin muuten merenpohjasta koolia nyt. Mä en kaivannut sitä. Okei. Jos mä oikeastaan merenpohjalla oli koolia. Jos me tarvitaan kleitä, niin merenpohjassa sitä käy vähän niistä. Okei. Tästä voi tulla aika jännä muuta, kun me ollaan tämmöisellä vitsi saarella. Tätä jos 5 minuuttia mennyt ja mä oon kuollut. Mä oon kuollut kerran. Pitää tehdä rommukopa kummallekin. Täällä onkin vasta monstereita. Niin no. Hei pääs mäkin sisällä. No tuonne jos sä pystyt. Helvetti. Mä toin vieraat mukaan. Kiitos. Vitu fail. Nonni. Kaivetaan tästä semmonen pieni ovi. Et sinä varmaan sinne kaivaa. Älä nyt kun tässä on jo tämmönen. Tuolla on Endermani. Mä en pysty elämään pienessä tilassa. Mutta sulle pitää olla. Tuolla on Endermani. Apua. Ei se mua pelata. Joko siellä on päivä? Ei. Nyt se katos. Mikä? Se päivä vai? Eikö Endermani? Se on tuossa meidän vieressä. Hei, täällä on sisältä. Täällä on skeletonin sisällä. Sulla menee lujaa. Tuossa on Endermani meidän vieressä. Ja tää nyt saattaa pudot creeperista, me molemmat kuollaan. En mä välttämättä kuole. Sä muuten kuolet, kun mä tapan sut. Hei, mulla on bonee. Kato. Niin, tuossa on Endermani. No oho. Sillä on blokki kädessä, hei. Häh? Kattokaa kun ruma skini mulla on, hei. Kattokaa. Kato ne. Hienoa. Tämmönen vitu feili. No ei kai. Hei, kuinka pitkä jakso me tehdään tästä muuta? Eikä mene kovin pitkään tästä. No, ehkä 20 minsa. Jos siitä nyt tulee niin pitkä. Hui, no nyt tuli zombie ja creeperi! Mä kuolen taas. Joo. Mä en oo kovin varovainen. Helvetti. Huomaan, että... Hei, mä kuolen. Hei, mennään nyt... Juostaan tätä vaan ympäri aamua, sitten sillä palaa. No, nyt tulee jo aamu. Mitä Hyvä. vittua? Miksi toi spoileri on harmaa? No, en tiedä, olisiko sun teksturipäkki. Mut hei. Ei oo, ei tässä oo Mutta spoilerit huomaa, harmaita. me ei pelata mitenkään rauhallisesti tätä Minecraftia, vaan me ei paljon välitetä Tapetaan toi siitä, jos saatana me spoiler. päästään Ai vaikka helvetti. monstereita meidän taloon. Zombit on mukavia tappaa. Ja Ja mä en oo ladannut tähän mitään survivalism mappia, vaan tää on ihan tää mikä tässä oli. Ei ihan generoitu itsellään. Sori jos kuuluu nyt jotain taustataloa, meidän kissa leikkii tossa. Creeperi. Hei, Vittu lakas taas. On itse asiassa aika hyvä, kun tää saari ei lagaa niin paljon, kato. Saa kuvattu vähän parempi laatosvideo. mä kuulin taas. Hei, me löydettiin keivi. Kato perkele. Eikö? Ei ookaan. Mä kuolin taas ja meidän isä kävi hakemaan meidän puhelimen laturiet. Kiva. Tässä on vähän peittämistä Mun ehkä. pitää aika turvaa, mun pitää kyllä pistää mun huoneen ovikin, oottakaa hetki.
No niin, jatketaan taas. Me ei voida oikein tutkia sitä keiviä, koska meillä ei oo yhtään No ei siitä tullut keiviä. Se oli, mä vaan luulin. Puu, mikä meillä oli. Ja kuolin. Nyt me odotetaan sitten tätä puuta. Ja tota puuta. Eikö ei, täällä oli luu. Täällä oli luu. Jes, täällä oli luu. Hei. No mä tiedän, me pitää peittää tää. Me pitää peittää tää vitomainen kolo tässä jotakin. It's bone meal time. Käytetäänkö sitä mun mahtit hemeen näin hyviä? Mä en tiedä mikä tämä sulla on. No, sä näet se sit. Kyllä se mun mielestä ainakin on ihan hyvä. Katsotaan jos saadaan vähän varusteita ja tehtyy eka talo. Eikä he katsotaan mitä täällä maan alla on ja lähdetään sitten tonne ihan maalle. Ei kukaan jaksa katsoa tämmöstä saarella olemista. No, ei sitä tiedä. Pelkkiä samoja maisemia kukaan jaksa katsoa. Yritetään hankkia vaan jotain paskaa täältä ja sitten lähdetään retkeilemään. Katsotaan jos löytyy vaikka jotain maan alta. Tai jos tehtäis tän semmonen hirveä kylä ja sit kun ollaan se tehty niin... Oho, vähän se lagaa, kattokaas nyt tosta noin. Lagaa tota kivasti. Ei voi lagata, ei tää servo lagaa yhtään. Eikö mulla lagaa yksi skeletoni vaan?